Lavastussuunnittelija Jani Uljas, millainen on sinun suhteesi Seiliin? No mä oon siis kerran lavastanut Seiliin jo aikaisemmin, että mulla on niinku teatterin kautta suhde Seiliin. Ja toki on Seilissä käynyt, että tämänkin musikaalin kanssa niin tehtiin kuvausmatka Seiliin tuossa toukokuun lopulla. Niin sekä teatterin kautta että ihan niinku fyysisestikin. Itse asun Turussa, eli siellä lähellä Seiliä, että Turun saaristo. Millainen musikaali lavastussuunnittelijan näkökulmasta näyttämöllä tullaan näkemään? No tästä tulee aika semmoinen niin riipaisevan kaunis. Storyhan on niin kuin melodraama, siinä on suuria tunteita ja muhkeaa musiikkia ja voimakkaita tunteita. Niin kyllä se lavastus sitä myötäilee. Meillä on vahva tunnelma. Kuvailisin sitä Fifty Shades of Grey-tyyppisesti, että meillä on hyvin niin kuin kaunis, mutta harmaa näyttämökuva. Ja mä oon puhunut tämmöisestä niin kuin repaleisesta taivaasta. Meillä on semmoinen niin kuin sateisen pilvitaivaan revitty pinta. Ja jotenkin sitä kautta niin semmoinen vähän niin kuin rikkinäinen tunnelma. Ja se sopii myös sisällöllisesti sitten tähän storyin ja niihin henkilöihin, jotka on eri tavoilla myös niin kuin rikki, että samanlaista niin kuin vahvaa tunnelmaa on tuohon avastukseen pyrkinyt saamaan. Mulla on inspiraatiolähteenä ollut William Turnerin maalaukset. Hän maalasi romantiikan aikana semmoisia hyvin utuisia kuvia, josta tuskin sai edes mitään selvää. Teki tosi paljon merimaisemia ja satamia ja muita, missä oli niin voimakas niin kuin, sumu, että sieltä ehkä just erottuu jotain. Vähän samanlaista tunnelmaa tulee tähän näin, että semmoisia pehmeitä sävyjä ja näkymiä. Seinäjoen kaupunginteatterin uusi asia meille on pyörönäyttämö. Vihdoinkin sellainen on saatu käyttöön. Niin mitä uusia visuaalisia mahdollisuuksia se antaa? Sanoisin, että se tuo koreografiaan uutta liikettä. Ja erottaa myös semmoisesta realismista näitä meidän musiikkinumeroita. Mulla sinänsä ei ole semmoista lavastusta, joka kääntyisi pyörän mukana, mutta me käytetään osana koreografiaa sitä pyöröä. No sitten tärkeässä kohtauksessa, kun soudetaan Seiliin, niin meidän soutuvene on pyörän päällä. Me saadaan sen lipumaan ja vaihtamaan suuntaa, niin tämän tyyppisissä jutuissa. Et sanoisin koreografiassa ja ihan joissain niin kuin lavastusmuutoksessakin. Seilin tarina kulkee monenlaisten maisemien läpi Rauman torilta aina sinne Seilin saarelle. Miten lavastaja lähtee suunnittelemaan tällaista kokonaisuutta? No, mä puran ensin sen näytelmän ja katson, että minkälaisissa tapahtumapaikoissa ollaan ja missä käydään useammin ja missä vaan piipahdetaan. Ja sitten sieltä löytyy semmoiset painopisteet, että mihin kannattaa satsata ja mitkä menis niin kuin viitteellisemmin. Tämä on sillä tavalla aika viitteellinen lavastus, eli mä tuon sinne lavalle just sen verran jotain vinkkejä, että yleisö tietää missä ollaan, mutta ei sen enempää. Ja koska tässä on tosi paljon eri tapahtumapaikkoja, niin ei voiskaan tehdä semmoisia ikään kuin suuria näyttämäkuvan muutoksia. Miten kuvaat esimerkiksi meren? Merta, joo. No monella tapaa. Siis meillähän ei ole oikeaa vettä ollenkaan, mutta silti me ollaan veden alla ja veden päällä ja merellä ja kaikkea mahdollista. Me käytetään videoprojisointia, jota ollaan yhdessä Lauri Virkkalan kanssa tehty. Me näytetään niin kuin merimaisemaa ja sitten jatketaan sitä valollisesti näyttämön lattialla. Lasketaan siihen raskas savua joissain kohtauksissa ja niin kuin jatketaan sitä projisoitua kuvaa, just kuvastoa, mitä ollaan kuvattu keväällä Seilissä oikeassa tapahtumapaikoissa. Eli ei oikeaa vettä, mutta muuten sanoisin, että illuusia tulee kyllä vielä toimimaan. Ja sitten videoprojisointi, niin me nähdään tosiaan myös veden alaista maailmaa. Meillä oli ihan erikseen kuvauspäivä, jossa kahta päähenkilöä kuvattiin veden alla. Ollaan meren alla ja päällä sekä että. Mihin toivoisit katsojien katseen erityisesti kiinnittyvän? No ehkä voisi kiinnittää huomioon meidän videoprojisoinnin ja fyysisen lavastuksen siihen niin kuin yhteispeliin. Ja just tähän William Turnerin maalausmaiseen niin kuin kuvastoon, että miten sekoittuu tämmöinen valolla tehty illuusio fyysiseen lavastukseen ja minkälaisia eri
niin kuin näkymiä se luo. Sitten ehkä toisen voisi sanoa vielä, että meillä on tosi kauniita elementtejä, niin kuin puinen vene, hevoskärryt ja upeasti toteutettua tarpeistoa, niin semmoisiin pieniin yksityiskohtiin tämän ison kuvan niin kuin lisäksi. Että ehkä tämmöiseen kiinnittäisin huomioon. Kiitos, Jani. Kiitos.